Tervetuloa seuraamaan Music City Openia. Viides pysäkki VDG National Tourilla. Mennään Moving Data. Nyt pitää alkaa tekemään peliliikkeitä, mikäli mieli USDGC-paikan saada. Ratana toimii avoin. Mildredgässä on paljon tikkuja. Selostus Kopista, Pölkin Timo ja Syrjäsen Toni. Me ollaan nähty aika paljon hajontaa meidän jahtikortissa. Rata tekee siitä, että täällä hyvä ja huonon kierroksen erot tulee hyvin esille. Että jos ei peli ole kasassa, niin lukua tulee, niin sanot huonon suuntaan. Jos on peli tikissä, niin tulee hyvä luku. Ja kärkipaikkaa pitää Mason Ford. 21 alle toki jahtaamassa Ricky Wysock, joka on pelannut tähän mennessä 7 alle etuisiin, joten Soggy Bomba ottamassa kiinni kovaa kyytiä. Väylä 10 ja par 3, 74 metriä. Kämmen heitto tähän perinteinen. Tuossa oli tällainen portti, mutta se ei voimassa. Voimassa, että rystökin pystyy heittämään, mutta kyllä mä näkisin kämmen heiton tähän enemmänkin olevan se peli. Garrett kuitenkin lähtee heittämään sitä rystyheittoa sinne. Ehkä vähän liian isossa kulmassa tuli maan, niin pyörähti sen takia pusikkaan, mutta muuten näytti hyvältä. Kävi hyvässä paikassa, mihin tuli alas, mutta se olisi pitänyt tulla flättinä siihen alas, niin se olisi jäänyt siihen. Mutta nyt kimpos sitten sinne mettään ja siellä ei välttämättä ole ihan hirveästi tekemistä. Kyllä se mun kämmen tulee vielä tähän. Kyllä, 2x2 rystyheittoja ja molemmat on ringissä. Tämä kuitenkin tulee paremmassa kulmassa selkeästi alas, kun Götti heitto. Dustin Keegan laittaa sen Tonin mainitsema kämmenen. Ja näyttäisi myöskin varsin vallikkaalta. Nuikkää sinne korea alle, no en tiedä alle, mutta kympirinkiin selkeästi laskeutuu. Ja 3x4 kämmeä tai rystyheittoja, ja nyt tulee viimeinen vielä putterilla. Syrjäisen tilastografiikka jälleen kerran vähän ehkä mutkalla, mutta eihän sillä nyt ole merkitystä. Oi! Siellä käydään läpi vielä heitto, mutta aika mielenkiintoinen, että oksien kautta yritti vähän kutitella siellä ketjuja, että nyt vaan rollasi vähän tonne kauemmaksi, mutta peli paikoille edelleen. Ja nyt tuli hieno onnistuminen Ellisille, aloittaa takaa ysin, vahvasti ottaa birdin, ottaa kierroksen ensimmäisen birdin, hyvä alku. Toki pelaa, tässä pelaa totta kai 10 väylää, mutta meille se on takaisin. Meille se on takaisin. Se on tässä selostuskupissa vähän erilainen fiilis tässä etu- ja takaisin kohdalla, kun tuo pelaaja. Ne on vaan väyliä niiden muiden joukossa. Ja tämä on yksi selkeästi radan helpoimmista väylistä pelaa 2-4-8, eli puoli heittoa alle paarin. Ainoastaan häviävää osa bogeja. Ja väylähän on pöyditetty, etkö ne tosta, 56% heitosta on birdi. Mutta hyvin rytmittää. Ei tällaisekään väylä, jos on helppo tai par kolmonen ja se on tuo jossain välissä, niin se vähän antaa pelaajille lepotaukoa, mutta se pitää silti pelata se väylä. Ei se ole niin kuin pelattu niin kuin se on ohitte se väylä. Se birdi pitää ottaa silti siihen, vaikka se helppo väylä onkin. Kyllä ja tässähän on Starframein ainekset kasassa ja sieltä se laitetaan korttiin vihreitä kaikille pelaajille. Ja taitaa olla peräti ensimmäinen, tai kyllähän se on ensimmäinen, kun Ellis on tähän mennessä ottanut vasta yhden birdin. Väylä 11 ja par 470 metriä. Hyvä väylä on muuten, mutta en tiedä mikä tuo puu tuossa eessä on. Juuri, olin sanomassa sitä samaa, että tuollainen kuva lähtee hyvin liikkeelle, mutta sitten että toi yksi puu on tuossa ja mä en tiedä, se puu pelaa sen, että nämä pelaajat voi hakea sen täältä sen heito. Että ne edes lähde tuota väylää pitkin pelaa. Että tää ei ehkä välttämättä ihan suunniteltu tätä hommaa. Ei, sieltä on taas jäänyt yksi kappale mandoja pois välistä. Joo, tai sitten tiivaa lähemmäksi mettä niin keskelle, tai sitten se puu pois siitä. Niin, siis siinä on kaksi vaihtoehtoa. Ja Görtti pelaa, ei ehkä ihan korin tasalle, mutta varmaan 50 metriä pikku ryteikköön. Ja kyllä sinne lähtee Harriskin hakemaan yläkautta, se nähdään jo ihan siitä, miten asemoituu tiille ja minne kattelee. Joo, että siinä hävii enemmän, jos heitä tuota väylää pitkin tässä heitossa. Varsinkin kun olet yleisökortissa ja kameroiden seassa, niin se öyrätkin luultavasti nuo kiekot, mihin ne tulee. Et ei ole sitä pelkoa, että tulee losteen. Niin, ja tuonne kun painaa vaan tarpeeksi nopeata ja vakaata kiekkoa, ei ehkä millään fairway-driverilla. Se pitää olla distance se driveri, että kaikki luultavasti tulee heittämään. Leveä rimmistä kiekko.
Ja nyt on hyvä tuulikin tähän vielä, että se tuo tuota vasemmalta oikealle sitten kiekkoa takaisin. Että... Siellä... En nyt ehkä sanoisi, mutta voisin kuvitella, että siellä Harris ja Keegan on aika samoilla paikoilla. Näyttää ainakin sieltä niin 4-4, niin heittää tuota vasemmalta puolelle, että on tuossa vähän ratasuunnittelussa vähän tekemistä. Joo, pikku. Tällä väylällä, että niin. Se puu pois siitä tai tiitä lähemmäksi tänne metten keskelle ja niin kun se tuodaan lähemmäksi sitä puuta, niin sitten se pakotetaan pelaan sieltä väylää pitkin. Ja se toinenkaan heitto ei sieltä väylään suunnalta ole helppo. Ei, mutta en tiedä, onko se kyllä täältäkään. Mut pelaa sen ainakin pois, ettei jää siihen aukkoon sitä ekaa. Se on totta. Että saa kuitenkin pituutta otettu, ei nyt vaan sitten keksii tavan millä päästä yli. Että onhan toi, sanotaan, kun tuolla on tämmöistä miehen mentävää, tai miehen mittaista aukkoa tai tämmöistä risukkoa, niin ei... Se on hyvä, että tuolta löytää ne kiekot. Nyt on mitään hajumissa kori. Ei. Voisin kuvitella, että se on tuolla jossakin, minne Keegan heittää. Katsotaan, että onko tää lähellä. Siitä rupeat selviin. No, me ei tiedä, onko se lähellä. Ei edelleenkään. Ei. Mutta Ellisillä on siellä, on päässyt yllättävän lähelle, ja... Olisiko siellä tulla? Näkyy vähän jalustaa. Ja näyttäisi todella kauniilta. Osuu väliin tosi hyvin. Ainoa vika, lainausmerkeissä ainoa vika, että painaa pikkusen pitkäksi risukkoon, niin ei tiedä ihan minkälaisen putin saa. Mutta hieno heitto vaikeasta paikasta. Ja pääsee yrittää. Ja täältä kanssa Ellis. Todella, todella hieno lähestymisheitto siihen ihan Harrisin jalkoihin. Ja vieläkään ei tiedä, missä Görtti on, mutta... Se on luultavasti tuossa vasemmalla puolella puskas. Se oli niin pitkä ehkä se heitto jopa. Että... Se oli ihan hirvittävän pitkä. Ja miss? Nyt ollaan kyllä... Nyt ollaan semmoisessa ryteiköstä hyvä, kun näkee kaverin kättä. Ja... Se joutuu pelaa vaan pois sieltä. Joo. Ikävä, kun selkeästi kuitenkin tulee niin pitkälle, että... Ei se siinä ollut ihan oli. Korin tasalla. Joo, se oli siellä puskassa, mitä mä ajattelinkin tuossa, kattelin. Et pitkä heitto, sanotaan näin, että ehkä feidasi vähän liikaa, että se olisi pitänyt pitää se kulma pidempään. Ja sillä olisi saanut sen sitten väylälle. No viikalla kierroksella vähän alivakaampaa kiekkoa käteen tai vähän kulmaa eri tavalla. Niin. Siinähän sitä ollaan Keeganille paari. Ja paari on tällä välillä ihan ok, tämä välillä kuitenkin pelaa yli paarin. 4-2-7, niin... Ei tässä, ei paljon nähdä birdejä, mutta jos niitä nähdään, niin ne on kyllä hienoja. Ja enkin tiedä, kuinka monta birdejä tuosta saa väylän läpi pelaamalla, jos miettii sitä porttia. Niin... Se, mä veikkaan, että se on näitä kautta otettu se. Oikää! Harmittava virhe putissa. Siinä nähtiin joutu polvella oksia alla ja ei ollut helppo birdi. Se lipsahti sinne mettän puoleen vähän sen. Se riittää, että häiritsee sen verran puttiin. Ellis tässä taas jäi meidän tälle puolelle, väylän puolelle, niin se on jo helpompaa. On, ja ottaa toisen birdin putkeen ja ottaa ainoana birdin tältä väylältä. Saa heitä suoraan korttiin nähdä ja todennäköisesti saa pelissä vähän paremmin huomioon, että etuisi oli aika vaikea. Niin tässä pientä mental resettiä, kun kuitenkin pari hyvää onnistumista peräkkäin. Women are being featured in the magazine. The women are out there, the pro women, so then it kind of motivates a lot of us amateurs to like go out there and not be afraid. I would love to see more tournaments like this in the future for women's disc golf. I want to see more women filling spots in a tournament than men. That'd be something to brag about. Disc golf's legit and we're here to stay. We're gonna make names for ourselves. Say yes to disc golf! Väylä 12, par 310 metriä. Tuohon väylä, tai väliin pitäisi osua, että siitä ei ole kiertotietä, että siihen pitää heittää. Joko fairway driverilla tai mirarilla, että mitä itse tykkäät. Tässä ei ole niin sanotusti oikotiet. Ei. Se lähti suoraan oikealle. Mutta nyt, silti tulee aika pitkälle. Ja on tuossa kuitenkin portti aika läpimentävä. Että vaikka siihen ei osu, niin jotakin kautta pääsee läpi. Joo, ja pääsee pelaamaan sitten paariin sitten, vaikka se vähän ei osu sitä aukkoa. Että siinä ehkä pelaa sen birdin pois, mutta pääsee niinku se paariin pelaa helposti. Kunhan et vaan lipsauta sitä tuonne vasemmalle liian aikaisin kädestä, niin se on
ainoa isoin virhe, mitä tässä voit tehdä. Ja nythän tullaan tähän parille helpolle par kolmoselle, että jos pitäisi birdit ottaa, jos haluaa vielä taistella, jahdata niin sanotusti. Aika jopa ehkä aggressiivinen hyseflippi haku Harrisilta. Näytti erittäin alivakalta F3:lta, koska laittoi aika kovassa hyseessä, mutta silti se taitto heti yli vähän oikealle ja ei mennyt millään feida. Oksat toi feidin siihen. Hidasti niin paljon sitä kiekkoa, että sitten toi siihen rinkiin se feidi. Ja sitten vielä Dustin Keegan. Ainoa, joka osuu porttiin, mutta sekin kyllä nasahtaa saman tien liikaa oikeaan laitaan ja pitkälle putille joutuu. Siinä nähtiin taas se, että käänsi liikaa yli ja se kuoli se lento. Mutta toi on parempi puoli missata se oikea puoli. Täällä on oikea puoli parempi missata kuin toi vasen puoli. Se on tiukkaa ryteikkö. Kyllä, ja tääkin on yksi näitä sanotaanko väyliä, mitkä pelaa selkeästi alle paarin. 2.69. Eli 0.3 heittoa alle paaria. Yksi holarikin ollaan nähty. Sen paino kuule. Semmonen kaveri kuin Blake Thomas. Hieno väylä heittää holari. Siis on todella kaunis. Siinä kuitenkin on selkeä portti, mihin se pitäisi osua. Ja sit siitä vaan kun se liitää ja se on kyllä. Sitten kun se näkee vielä tiiltä suoraan, voit vaan katsoa, kun se kiekko menee. Ja Harrikselle otti hieno birdie siitä pois. On. Rata antaa ja rata ottaa tällä kertaa se antoi sen yhden heiton. Olisi voinut ihan hyvin nimittäin painaa vaan sinne oikealle puolelle, eikä tule ikinä takaisin. No siinä se otti sitten se yhden heiton. En tiedä kyllä mitä tolle kiekolle tapahtui, koska se näytti jo siltä, että se on nimittäin sisällä. No se osui tuonne takapuolen alarautaan, että tuli sinne pystyssä. Että oli aika erikoinen tapahtuma jo sitä ennen, että se hyppäsi sitä pois, mutta erikoinen. Noita välillä tulee, niin kuin ollaan aikaisemminkin tässä puhuttu. Että niin. Se oli tällä kertaa huono putti. Että oli. Ja bogi väylältä 12 ei missään nimessä saisi ottaa. Niitä on niin kuin. No sanon vaikka nyt näin, että 3.2% heittäjistä ottaa bogi. Mutta väylä 13, 84-metrinen par 3. Ja vaikeus tulee, että kori on pienessä rinteessä ja katto aika matala. Ja erittäin kaunis tuollainen kivi reunusta tuossa korin ympärillä. Että todella kaunis väylä ja puitten keskellä. Että matalaa joutui heittämään, siinä on pari oksaa tuossa ja heti tiine edessä, että mikä pitää se heito matalana. Että tuohon vaan. Pitää osua ehkä kämmen, voi olla parempi. Tuskin näitä tullaan nyt näkemään keltään kämmentä tähän. Ja tämä on viimeinen väylä, joka on tätä helppoa keskivaihetta, että sen jälkeen rata alkaa taas vaikeutumaan selkeästi, vaikka tämä kortti ei saa ehkä tätäkään näyttämään helpolta väylältä, mutta toi on toi vaikeus rystypuolelle heittää, että pitäisi kuitenkin heittää sen vähän flippinä sinne, että mikä kääntää ylittäisi pitkällä matkalla. Että toi oikean puolen puska voi tulla siihen peliin, jos on vähän heitto niin sanotusti huonossa jamassa. Ja Elliksellä on ollut vähän tuollaisia oikealle lähteviä heittoja, niin kuin äskeisellä väylällä. Ja ei Keegan, vähän ehkä samanlainen heitto kuin edellisellä väylällä, että se vaan painaa liikaa oikealle, oli mutta nyt pääsi tasaan teille. Oli juuri sanonut samaa, että samanlainen heitto kummallakin edellisellä Keeganilla tuossa, että vaikka väylä vaihtuu, niin samat heitot. Eikä ensimmäistäkään forea nähdä. Toki tässä nyt ei ole yhtään oikeasti forepainotteista pelaajaa. Ja nyt näyttäisi nousevaa uskomattoman kauniisti. Ja kyllä sinne tuollakin tavalla pääsee, että se vaan pitää oikeaan linjaan osua. Joo, tässä ei ehkä ole sitä, että nämä kaikki yrittää niinku pelata sitä rystypuolta ennemmin jo. Välttää sitä kämmen peliä. Ja hieno Elliksen putti. Kyllä, aivan ansaittu. Ylämäkeen kympiringin ulkopuolelta, tai ihan ringin reunalta. Ja ottanut 3 birdia 4 nyt heti takaisin alkuun. Siellä koetetaan pikkusen päästä peliin mukaan, että toki edelleen on 2 päälle. Rinki alue on kyllä kaunis. On. Radan kaunein putti. No ehkä yksi, joo, kyllä. Että tuohon kun paistaa aurinko sopivasti ja pääsee katsomaan oikeasta kulmasta, niin tonne kun lähettäis valokuvaa ja kuule vaattamaan kuvia tuosta koko päiväksi ja napsimaan silleen, että no niin.
Ja kyllä me nähdään siihen. Kolme birdia ja Harrisille paari. Ja on kuitenkin pelannut selkeästi alle paarin 2-5-3 0-4-7 paari, joten siinä oli ne helpot väylät. Sitten aletaan vaikeutumaan. Väylä 14, paari 484 metriä. Hyssö, tai suora hyssö vakaalla kiekolla tuohon väliin. Et vähän ehkä voi käyttää sitä kiekkoa oikealla puolelle, feidaa vasemmalle reilusti ja sitten päästään kämmellään pelaamaan seuraava heitto. Ja korihan sellaisessa pikku montussa siellä, että siellä on kumpaankin suuntaan vähän vastarinnettä. Et pystyy vähän yrittämään kauempaa. Ja tulipa hienot skipit. Ja se huomattiin itse asiassa heittueestakin sillä, että pääsi liukumaan aika pitkälle. Ja siellä ei ole outtia siinä vasemmalla, vaikka se pidempään heinää tulee siellä vasemmalla, mutta siellä ei ole outtia, että sen voi heittää reilustikin vasemmalle, jos vaan pystyy. Tai ensimmäisen puuhun. Joo, se lähti suoraan tuonne vasempaan. Siinä yritettiin vaan osua tuohon aukkoon. Että. Ja tämä aukko kuitenkin on, tulee mieleen Keinukallion niitä takalenkin väyliä. Siellä on semmoinen tiukka, mistä pitää mennä vähän vastaavan tyyppisestä portista läpi. Ja näitähän Suomen maalla näkyy vähän enemmän tällaisia tiukkoja väyliä. Oli se sitten hyvä tai huono asia, mutta ainakin se päätä pelaa. Ja sieltäkin tullaan kauniilla skipeillä. Pikkusen ellisi ohi. Görtiltä todella hieno avaus. Ja mihin pääsee sitten Alden Harris? Tuo iso puska on kyllä ikävästi tuossa heti aukon niinku perällä. Että sitten joutuu heti heittää oikealle puolelle sitä. Et on kivasti sijoiteltu tää. Siinä hipastii todennäköisesti sitä puskaa ihan, mutta se oli vähän ehkä matala heitto, että se ei päässyt ikinä kummun päälle. Siinä lähinnä yritettiin varmaan osua siihen aukkoon, että pelättiin niin paljon sitä aukkoon osumista, että se heitto sit itsessään jäi vähän heikoksi. Hienon näköinen. Sillähän päästään ihan. No on siitä vielä kyllä matkaa, mutta paari tulee peliin ja se on vielä ihan mahdollinen. Ja siinä on aika antelias se kori ympäristö, että se on montussa, niin se pystyy vähän yrittämään vähän erikoisempaakin, kauempaakin heittoa. Ai tämmöistä erikoisempaa? No, siinä rolleri ei lähtenyt koskaan kaatua yli sinne korin suuntaan, että tuli vähän huonossa kulmassa alas. Ja sitten kaksi pisintä avausta, tässä nähdään, niin näin pitkälle pääsee, niin siihen voi vaan painaa foreja. Kori on vielä pienessä montussa, niin siihen pystyy vaan oikeasti painamaan hyvä. Niin kuin tästäkin tähän iso antsaheitto, niin se vaan, jos se tulee oikeaan kulmaan, niin se käytännössä vaan liukuu koriin kohti. Kuten siinä se pysähtyy. Kaunis. Kaunis tulee antsa, mikä vaan suorista ja tippuu alas. Onhan toi kauniin näköistä. On. Yksi hienoimmista heitoista. Ja sinne kiikenkin vaan painaa kiekon monttuun. Enää mielenkiintoa, että mihin Allen Harris päätyi. Korin tasalle pusikkoon ja sieltä laittaa kiekko korjalle ja näinkö tässä nyt on sitten Görtillä birdie, Ellisillä birdie, kyllä! Hieno putti jälleen kerran. Hyvin saanut pelin käyntiin Ellisillä. On tosi hyvin saanut. Se on ihan selvä juttu. Siellä on kuitenkin 4-5 väylää, niin kohta on siinä tilanteessa, missä lähti kierrokselle. Kuten te näistä kuvista näkyy, niin pelaajat on tosi korkealla verrattuna tuohon koriin, että melkein jalat on alaraudan kohdalla. Että joutuu jyrkkä alamäkeen huttailemaan. Ja sinne Keeganille ja Harrisille vielä heidän paarisiivoilut. Luikkaasti talteen! I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Väylä 15, paari 493 metriä. Tässä näyttää sitä tiiltä lähettyä, että tuohon väylä, tai aukkoon pitäisi osua, mutta tuskin kukaan tulee sen aukkoon heittää. Se heittää sen vaan ylittää ja toivoa, että ei osu mihinkään puihin. Että aukon oikealta puolelle korkeata hysseä heittää tai suoristavaa ja toivoa, että se ei osu latvoihin. Tai jos osuu, niin se tulisi edes tälle puolelle. Noin. Ja suuri virhe on tosiaan painaa tuohon
pensasaitaan puuaitaan, mikä siinä näkyy. Et se on se suuri ja ainoa virhe ehkä jopa, minkä tässä voi tehdä. Ja tällä ei ole kyllä mitään pelkoa tuohon saitaan, että lähtee ei, tulee niin korkealta pitkin. Niin paljon oikealta. Käsittämätön heitto taas. Ei minkäännäköistä palaa, että toi puu tulisi haastaa. Ei, sielläkin niin käreet oli silleen, että toivoit kiekossa olisi tullut vakaus jossain kohtaa mukaan, mutta ei tullut ikinä. Ei tullut. Mutta se sitten lähestymisheitto on sitten sen aika näille pelaajille sen perus pore, kämmen tai rystyheitto, se joku 80 metrin. Toki sitä tiedä, minkälainen heitto Garrettilta tulee, kun se on noin kaukana ulkopuolella, mutta... Mutta niin kuin jos pelataan sen pelikirjan mukaan... Niin, tähän näin mihin kiiken niin. laskeutuu, niin se on sitä, mitä sanoit. Matala tosin, siellä on yksi puu eessä siinä ennen koriin. Se vähän pelaa niitä kiekkoja pois, mutta sen alta kun saa vaan, niin se on jo korilla. Tähänkin kun olisi yksi kappale mandoja tullut tokalle portille, niin... Ei sit pakottaa, jos kato suunnit menemään vaan sitä läpi, että... Se on totta, se on koska totta. On tässä nyt selkeä, että jos ratasuunnittelija on suunnitellut... Te menette muuten tuosta portista. Ei mennä. Me ei mennä siitä portista. Me tullaan kaikki yli. Toi, kiva, niin. kun siinä on tehty se aukko. Niin, no siis on. Pitäähän jostakin pelaajien kävellä läpi. Sekin on totta. Ja tässä nähdään, niin kori on tuolla tämän yksittäisen puun alla, joka nähdään about-kuvan keskilaita. Siellä taitaa pantakin vähän vilahtaa. Heittekö puun oikealta puolella? Luultavammi. Luultavammi. Tuota vasemmalla oleva puskaa taas peli. No, ei se nyt ihan oikealta puolen mennyt, mutta tonne kun puu lasahtaa, niin hetkonen, mikäs kiekko siellä korjalla? Ollaanko me missattu joku, vai onko se niin jäänyt joltakin? No ei, katsotaanko. Onko se Kurtsien kiekko? Sitä ei varmaan... Ei se nyt kyllä noin pitkälle tuo. Ei, Görti on jossain tuolla. Lähestymisen jälkeen. Niin no joo, jos se on käynyt jo lähestymässä, totta. Voi olla. Tässä jäi vähän nyt vajaaksi tuo kämme, että... Näytti tuolta heittopaikaltakin, että voimat jäi jonnekin muualle kuin tuo heitto. Vähän löysähkö. Ja suuri vaikeus, kuten nähdään, niin väylä aika avoin loppuosasta. Että tonne kun vaan painaa tuommoista perusheittoa avauksen jälkeen, niin se on siinä. Ja kyllä se oli Görtsin lähestymisheitto, joka me nähtiin. Tai kiekko, joka me nähtiin. Että siellä on käynyt kaveri sen verran vaikeasti kipittämässä, että sitä ei ole nauhoille saatu. Joo, oli tutun näköinen kiekko, niin siitä epäilin tätä asiaa, mutta... Jossain vaiheessa heittänyt samanlaisella kiekolla, stämpillä. Ellis. Ja jatkaa. Ottanut peli haltuun, 3 vyöriä putkeen. Ja nyt on palannut nollaa. Tämän kierroksen osalta. Et siellä on saatu hyvin siivuttua suurimmat vahingot pois. En nyt vielä sitten kun palaa. Tai jatkaa tätä rytmiä, niin siellä ollaan hyvissä paikoissa. Ja tämäkin sanoo, että jatkuu tämä vaikeus, mutta saman tien meidän kortti ottaa tähän. Kaikki ottaa birdit, mutta... Näin se vaihtelee. Pelaa kuitenkin 4-11 pykälä yli paarin, mutta on, jos nyt mietitään, niin seuraavat väylät vähän yli paarin, radan vaikein väylä ja yksi vaikeimmista väylistä. Et siinä niinku kolme semmoista väylää, että tuskin tullaan näkemään Starframea ja jos tullaan näkee, niin se on kyllä uskomatonta suoritusta ja tässäkin ei se mikään automaatti ole. Et täytyy onnistua, että se avaus sen tekee, että jos sä pääset isolla kädellä kaikki yli, niin sitten se tulee todennäköisemmin peli. Joo, se helpottuu se lähestyminen siellä kohtaa, että se on niin helpompi sitten. Mutta tässä kohtaa pitää olla hyvässä tuloksessa, että oot suojannut tuon loppu 4 väylää. Että on helppo lähteä sinne pelailemaan. Väylä 16, par 3, 123 metriä. Kämmen peli luultavasti olisi tarjolla normaalisti vähän ylikääntävää kämmentä, mikä sitten feidaa lopuksi. Että käyttää vähän yli, mutta ei saa liikaa, että siellä tulee se pitkällä oleva puska sitten vastaan hyvin äkkiä. Mutta jos heität liian löysän kämmen, niin sitten se on tuossa oikealla puolen puskassa, sekin on huono paikka. Näyttää syvältä, mikäli se feidi vaan tulee peliin. Toki on aika... Joo, kyllä, sinne se menee kuule. Kympi rinkiin. Kauhean hyvä kämme, eikä on nähty Ellissä kauheasti. Vähän hämmentävää. Siinä on kuitenkin ollut pari mahdollisuutta, missä sitä voisi laittaa, mutta... Mutta jos on vaan täysin hanaa se kämme, niin sitten niin, se on eri juttu. Mutta rollerikin tähän näköjään toimii. Katsotaan, tai mikä... emme tiedä vielä toimiiko sitä, mutta... Näköjään onnistui ehkä jossain tapauksessa. Ei onnistu. Ei tai sanotaan saattaa siihen ekaan puuhun ja pyörii vähän eteenpäin. Et... Vielä joutuu Görtsi tekemään töitä, mikäli meillä jäisi paaria saada. Ja kulma on kuitenkin sen verran tiukka, että kyllä varmasti jotain keksii.
Ja mitäs täältä on luvassa? Ei ainakaan pelaisiko vaan kolmoseen? Kolmoseen peluun, ja se ei mitään niin heittoa tuohon väylällä, niin turha lähteä sitten haastamaan yhtään mitään tuossa. Mm. Jos on niin heikohko kämme, että se on varmasti tuo oikealla puskossa, niin heitä tuon kolmosen tuohon. Niin se on kuitenkin pelikirja kolmonen, että tämä väylä pelaa sen 3-2-5. Neljännes heito yli paarin. Niin eihän, jos tähän otat sen kolmosen, niin se on ihan ok. Nyt on aika kaunis rolleri. Kuhan se vaan tuli sieltä vielä. Ai. Tuli. Ai. No siihen. Siellä. Hetkonen. Elliksen päälle. Molemmat on siinä päällekkäin. Koitolla. Ainoa vaikeus on toi oja siinä, että miten saa jalan sinne laitettua. Tulee feidi sieltä vielä ja ui. Hieno. Avaus vähän epäonnistuu, mutta jos se voi paikata tuommoisella lähestymisheitolla, niin siinä on ehkä lupa epäonnistua. Harriksella nyt vaan pitää suorittaa tämä par kolmosena tämä väylä, niin kuin kolmella heitolla. Eli kun näyttää onnistuvan aika hyvin. Että... Ja Harris on pystynyt pitämään pelin kasassa, toki on niin kuin jaetulla 10 sijalla, ettei ole mitään asiaa. No joo, Görtti jaetus on jaettu 5 sijaa ja 19 alle, siinä on yksi heitto eroa. Tiukat on erot ihan niin kuin siinä kärjen takana. Toki siellä pari kärkipelaajaa menee todennäköisesti vähän omilla luvuilla, sen verran kovassa vauhdissa Vaisoki oli etuisin jälkeen. Katsotaan, onko pitänyt vauhtia yllä, kun kierros päättyy. Ja nyt pitäisi Keeganin ja Elliksen ottaa nämä birdit. Ottaaksi kyllä! Ja on niin kuin tosi harvoja birdiä tähän, tosi harvoja silleen, 11% pelaajista ottaa tähän birdin. Ja kun fieldi on 167 pelaajaa, niin niitä on se parisenkymmentä. Ja Keegan otti sen ainoa birdin tähän, että Ellisen sinä aikaisemmin laitto takaraudan kautta sen, niin se on ylittä samalla kyrttiä pari väylää sitten. Ikäviä nämä kortit. Pelikirja par. Mutta se on taas toisaalta opettaa ehkä nuoria pelaajia, että jos joutuu vaan tyytyisen pelikirjan kolmosta, aina ei voi vaihtaa hanaa ja toivoa parasta. Et kärsivällisyyttä ja rauhallisuutta. Mutta tuossa huomaa, että uskaltaa pelaa omalla vahvuuksilla, ettei lähde kokeilemaan, mitä kaveri kokeilee, ettei lähde edes yrittää. Et pelaa sillä, mikä on vahvaa itselleen ja luottaa siihen. The XT Nova. It taught me how to throw smooth, clean lines, but it also taught me how to build trust in my disc. I can put it on any line and it will hold it. I know when I throw it, it's gonna stick right there. I feel like it's very unique. And it kind of reminds me, like, nobody's ever the same. That's what I love about it. It stands out. And for me as a person, I like to stand out. Väylä 17, par 4, 239 metriä. Koko radan vaikein väylä. En yhtään ihmettele, koska väylähän on kapea. Oikealla puolella autti ja vasemmalla puolella metsä, mikä on periaatteessa autti. Se on aika tiukka. Et joko sitä väylää pitkin suoraan heittoa tai sitten puskan oikealta puolella isoa hysseä, että pelaa sitä vasenta puolella mettää pois. Mutta väylällä pitää pysyä, jos haluaa pelata hyvää numeroa. Ja pituutta, kun on tosiaan melkein toi 240 metriä, niin ei ole helppoa, etenkään jos painaa heti avauksen puskaan. Näytti vähän löysältä. Heitti isoa linjaa, mutta ei kuitenkaan uskaltanut heittää sitä isoa linjaa. Että pelkäskö tämä autin rajaa sitten siellä oikealla puolella, että sitten jäi vähän vajaaksi heitto. Sitten lähdetään hakemaan väylää pitkin ja no, pelaajan selkää on hyvä katella, mutta ilmeisesti pysyy keskellä väylää. Sai ainakin pienet uploadit. No siitä mä päättelin vähän sen. En tarkemmin tiedä, mutta eikö se ihan hetkö se kuluttua kuule nähdä ja Görtti on aivan varma iso linja. Nyt uskalti haastaa hyvin autin. Kyllä, nyt kun vaan tulee keskelle ja mistäs se? No, taisi ottaa itse asiassa tähän puuhun. Vähän ikävästi. Sai yhden uploadin. Olisikohan saanut iteltä? Se kuuluu tuosta kameran luota. En ihan varma. Katsotaan, missä se on kohta. Ja sitten vielä Alden Harris. Sinnekin mennään isolle linjalle. Yksi pelaaja meni väylää pitkin, loput haastaa puita.
keskelle väylää ainakin. Kyllä. Toi puska, mikä on tuossa kuvan vasemmalla äsken näkyy, niin se on aika pahassa paikassa heitteen kannalta. Jos jäät siihen puskan taakse, sulla ei mitään linjaa se korille siitä. Et. Ja Keeganista näkyy tasan tarkkaan käsi, kun kiekko lähti kädestä. Et. No, tulee kuitenkin keskelle väylää. Joutuu ottaa väliheiton. Nyt jää vielä kuitenkin aika paljon tehtävää siihen baariin. Koska korihan on tuo aukon, niin siitä pitäisi mennä vielä eteenpäin. Tuossa. About tuossa, mutta kuten nähdään, niin sitä aukulta on vielä matkaa melko paljon. Et. On. Garrettikin joutui painamaan hanaa sinne. Hyvä heitto. Hyvälle paikalle jäi, mutta se avaus siihen. Kyllä. Et pääsi jatkaa sitä keskeltä väylää. Olisiko peräti puista tuosta pusikosta tullut alas? Et. Sen verran sitä meidän kameramiehet ei näyttänyt. 3 hyvää avausta oli tällä. Ja se on aikamoinen, jos miettii 300-400 hyviä avauksia. Niin. Tällä väylällä. Ja vielä 2/3 on ollut hyviä kakkoseita. Itse asiassa kaikki on ollut hyviä kakkoseita, jos mietitään, että Keeganikin pääsi keskelle väylää. Joo, että sitä, niin sitä, tätä lähäriä ei vielä nähty Keeganilta. Ja onko tämä vähän ehkä korkea ja haastaa sitä vasenta puskaa? On. Mutta ilmeisesti tuli kuitenkin suhteellisen lähelle koria. Pelaisi baariin. Niin. Paitsi sehän on itse asiassa Ellisiltä birdie putti, jos menee. Ja takaa. Eikä! Aivan uskomattoman hieno lähestyminen, mutta vähän ehkä liikaa tehoa. Vähän liikaa. Ehkä driverilla näytti joltain niinku fairway driverilta tai tollaiselta. Niin. Skippikin oli ehkä vähän sen mukainen, että korin tasolta, kun otat tuommoiset skipit ja vaahykasta nurmikkoa, niin takaa alettiin kyllä tupsahtaa. Eikä! Harrisilta hyvännäköinen birdie-yritys, mutta ei tällä kertaa. Ikävä, sillä olisi voittanut niin paljon tuolla birdillä. Että siis ehdottomasti, että pelaa kuitenkin, se ei niin kuin käytännössä, se ei niin 0,7 heittoa yli paarin. Ihan käsittämättömän vaikea väylä. Autit tekee ja myös tuo vasen puolen mettä. Tiukkaa väylä. Garrett laittoi melko korkeassakin kulmassa sen lähestulkoon pystysuorassa, mutta silti vaan keskelle pylväitä. Pystyykö Keegan ottaa bogin? Ei se hirveästi auttiin mennyt se kiekko näkyy. Ei. Se on paikallaan sen. Onneksi sai nyt se bogin kuitenkin pois. Niin kyllä tässäkin kuitenkin on nähty aika kammottavia, että niin kuin täällä on nähty kutosbogeja ja nelosbogeja. Ja hyi. Mut, ja jos olisi nähnyt Toni ilme äsken, niin se olisi ollut kyllä, sanotaanko, ei ehkä ihan vastaava, kun tehtiin S-kisoja ja veettiin vähän pelipäivän pullaa siellä, niin tuotanto irvisteli meille, että ette nyt voi kirjoita tätä tällä tavalla. Vähän samantyyppistä ilmet oli havaittavissa. Väylä 18, par 323 metriä. Iso hyssä. Ja toivotaan, että se menee tänne toiselle puolelle. Se on sellainen. Ja tähän pääsee avaa meidän hysemestari Garrett Görthin. Siellä on vielä kivet ennen vikaa väylää ja väylähän pelaa saariväylänä. Kaikki muu on opeta paitsi, no voihan sen periaatteessa pelaa safetynä tämän lammen toiselle puolelle, mutta se nyt on vähän tylsää. Niin se on vähän tylsää. Ei sitä kukaan nyt tee. Ei. Hanaa! Vähän matala. Vähän matala, mutta noilla tehoilla niin en epäile kyllä hetkeä. Osuuko lentokoneeseen vai onko? Ei, veikkaisi tuossa lentokoneeseen. Autti, se näytti menevän ainakin grafiikan mukaan. No sit se osui varmaan siihen puuhun ja putosi jorpakkoon. Ikävä. Sanoit, että se on sama, sanoit kyllä heti, että se on matala. Vähän kuin korkeutta lisää pöntölle. Ja tokihan tässäkin väylällä tuulilukemat varmasti vaikuttaa, että miten helppo tää on. Joo, just olin katsomassa lippui tosta, mutta ja sekin autti. Et on tonne kuitenkin, jos miettii, että se on 123 metriä, pitää ja vastatuuli. Vastatuuli, no, se tekee se, että ottaa pituutta niin paljon pois. Pitää varmaan heittää joku, en tiedä, 150. Vaikea sanoa. Niin, vaikea sanoa, mutta tuulet on kyllä kovat, jos tota lippua uskominen. Joo, pelaajan paita ei kuitenkaan hirveemmin reagoi. Tää on kyllä safety. Tämän täytyy olla safety-ratkaisu, koska et sä muuten tonne heitä.
Mä en sano mitään. Kyllä mä, se on kuitenkin pelissä. Ja veikkaisin jopa, että en usko, että sä voit kriplokata noin matalaa heittoa. Kyllä se näytti niinku oikeata heittoa. Ehkä niin. Vähän lähti liian oikealle, mitä yritti. Niin. Pelkäskö tuulta sun muuta vai pitikö tuuli sen siellä? Kaikki. Mitä tekee Keegan? Luultavasti heittää safetyn. Joo. Ja tää on ehkä, sanotaanko, että vastatuuli on tommonen, niin sinne vaatii aika pitkä heito. Ja kuten nähdään täältä, niin ei tämäkään nyt helppo heitto oo. Ei oo helppo, ja se näytti sen tiin takaolasta kamerasta, että se olisi painanut sen pitkään peltoon, mutta tämähän on ihan lyhyttä nurmikkoa. Mutta ei oo helppo heitto toikaan. Ei oo helppo heitto, mutta hienosti pelaa. Helpoksi se näytti. Et. Tässä käytetty nykysääntöjen hyväksi ja otettu vähän kauemmaksi tota. Samalla rangaistusheitolla otettu vähän tuosta rajasta kauemmaksi, ettei sitä metriä otettu vaan vähän enemmän. Niin saa helpomman kulman tuo heitto. Eli yli menokohdasta taaksepäin niin paljon saa ottaa, jos on kiekko autin puolella. He pysyy kuitenkin pelialueella. Tai tulee kuitenkin pelialueella, se on se oikea tapa. Ja vähän näyttelee nyt siellä, että tuleeko se nyt peliä, että ei, kun spotteri ilmeisesti on hirvittävän hereillä. Toki spotteri voi olla myöskin niin matalalla, että eihän sieltä... Ja ei välttämättä näy sitä vihreätä lippua tuon vihreän puskan läpi. Että... Keegan tuli sen verran lähelle, että painaa putteri fore. Ja hieno heitto myöskin sieltä. Ja kyllä tämä on vaikea olla ne väylä, että jos tuossa tulee yhtään vastaan, niin vaikeuttaa peliä. Tai mieti joku vastasivutuuli. Se kävisi niin kuin tätä korilta päin suoraan se tuuli. Mm. Vaikeuttaa sitä heittoa. Ja kori on kuitenkin vielä tämmössä rinteessä, niin ei ole myöskään helpoimmista griineistä. Ja vielä 18 on pelannut 3-4-3, eli lähestulkoon puoli heittoa yli paarin. Joo, sillä tekee heti, jos heitetään autti, niin se on heti nelonen. Niin. Että se tekee sen puoli heittoa, että osa heittää sen paari tai birdie, ja sitten osa heittää sen pokin suoraan. Et. Niin on tässäkin birdieä tullut tollain 13.7%, että se menee siihen 20, vähän kuin 20 pelaajaa. Et. Jos tosta niin katsotaan nimilistaa, ketä sieltä löytyy, niin Väinö Mäkelä, Will Schusterik, Vaisoki, Rokkone, Dickerson. Eli aika kovin käpäliä on. Kyllä. Se olisi kuulkaas kolmas kerros taputeltu. Huomenna nähdään ainakin Görthi jaettu 7 ja 19 alle. Harri seuraa. 18 alle häntä ei nähdä Keegan 15 ja sitten vielä vaikean kierroksen. Meillä pelannut Pafis nimi mielestä. Ellis. Ellis, kyllä. Päätti 2 alle. Vaisokin 12 alle tonni 7-7. Käsittämätön kova rundi. Kova niin kuin jahtaa sulla päällä. Jostain kolmannesta kortista painetaan saman tien vaan kärkeen. Ja huomisen osalta, niin nähdään, että missä merkeissä, että pääseekö Väinö Mäkelä USDG-seihin vai et paino 10 alle kierroksen. Se on kova. Mutta näissä tunnelmissa, muista laittaa kanava seurantaa, painaa yläpeukkoa, jos tykkäsit. Kiitos, että katsoit videoa ja ei muuta kuin nähdään finaalikierroksen parissa.